Tervetuloa. Minä olen tohtori Strausenberger Beckenstein-Holm. Ja tänään minä aion puhua paradiivisesta kompleksista, nimittäin sanat nyt ja heti. Sana nyt tarkoittaa tänään tässä ajassa, mutta voi myöskin tarkoittaa myöhemmin tai ylihuomenna tai koska vain, jos vaan taivotatte sen oikein. Sen sijaan sana heti voi vain ja ainoastaan tarkoittaa nyt, joka sen tekee sitä paradiivisen kompleksin, koska mikä on paradiivinen? Ihan sama, mutta se tekee sitä vaikeaa, koska nyt ei voi olla heti, koska heti on nyt, joka tekee siitä, että heti menee nyt luokse ja vittu, tästä ei tuu mitään! Anteeksi. Otatteko turkki? No juu, voisinhan ottaa. Eli siis, tässä minulla on sen sijaan turk. Tämä on erikoinen sillä tavalla, että vaikka nyt ja heti ei toimi yhdessä, niin niitä ei tarvita enää. Koska turk tuhoaa molemmat sanat. Ja koko maailman kaikkeuden. Nyt ja heti.